Minä olen syntynyt Kuhmoisissa Pihlajakoskella 1900. Pitikkalan sahalla Joonasvuoli Apiolla aikaa oli ensin hörkoneen käyttäjänä ja sitten minä olin saha-asettajana ja siellä eukon löysin sitten ja tultiin tänne Kosken päälle ja minä perustin tähän sitten pajan ja minä tein tässä pajatöitä muutaman vuoden ja aina muuttanut ammattia ja sitten mökin teen sinne Petäjäventien varteen ja sitten minä vuokrasin tämän veden kanssa tämän Survosen kosken 35 vuoden vuokrasopimuksella ja niin pitkiä vuokrasopimuksia ei yhden miehen ikää vallan monta mahu, mutta päätökseen se vietiin se sopimus ja minä kun sitä Suomen taitetta vähän vinoilin sitä, että se on semmoista hölynpölyä ja minä rupesin tekemään irvikuvaa sitten Suomen taiteesta ja minä rupesin näitä rautaremuveistoksia asettelemaan ja no mitäs sehän on sitä parempi mitä rumemman se osasi tehdä se on vaan etua mitä rumempia ne sai. Rautalapio jos laitetaan seinälle ja viedään taidemuseoon niin se on muka taidetta. On tuolla lapiosta tehty taidetta mutta siinä on pikkusen tarvinnut sitä muokata. Parhut ja kukot ja kaikki minun suuremmat työt ne on Jyväskylässä siellä yliopistolla. Ja se on tämä sama kukko joka se on 8 kuukautta kierrolla ja Tsekkoslovakiassa se on ainakin ja no kun se kurkki on Suomen lintu että niitä on useita kymmeniä ulkomaalaisia eläviä niihin ei kiinnostusta mulla ole ollutkaan. Kurrella ja haakaralla ei ole niin suuriakaan eroja. Kun Kosken päältä rupesi väkiluku vähenee niin jokainen koetti osaltaan sitä auttaa niin mulla ei muuta konstia enää ollut minä puhuta tehdään haikara kun Koskenpään kunta halusi jonkinlaisen veistoksen niin minä puhuta haikarahan tänne tehtävään muuten tämä elämä loppuu kokonaan. No se Karhu on se leirintäalueen omistaja se Esko Niinimäki niin se osti kaikki tämän Kymi uittoyhtiö reitin varrella olevat rautaiset puomin lenkkiketjut, ne on Karhuketjua nimeltä ja se Esko kysyi minulta monta kertaa että mitä tehtäisiin sillä ketjulla että hänellä on sitä monta tuhatta kiloa. Ja minä sanoin että no etkö sä hyvä mies tiedä että kun se on Karhuketjua niin karhuhan sitä täytyy tehdä. Niin se on tämä paikkakunta se on niin moneen kertaan minun maalaamaton mistä kantilta milloinkin että niitä parempia paikkoja on sitä aina tullut valittua ja kyllä niitä maailmalla niitä lapsille minä etupäässä kaikille on tehnyt minä niitä myynyt ole. No kun on 7 elossa olevaa lasta niin jokaiselle vähän on jotakin tullut tehtyä. Minä ennen olin pienenä poikana puuhevosia kalapuoleen niin minä rupesin niistä savista muovailemaan sitten monenlaisia töitä ja no nehän rupesi lehtikuvaajat käymään kuvaamassa sitten niitä se meni jo sitten siihen malliin ja sen mä tiesin että se on arvokasta puunveisto ja kun se tuli niin kuin luontojaan liittyi asiaan. Niin jos siitä on kyse
kuinka kauan sitten on, kun minä olen alkanut säveltää, niin on sitä noin 35 vuotta takaisin. Mutta minä sävelsin niitä, mutta kun minä en ole nuottikirjoittaja taitoinen itse, että mulla on ainoastaan kantele apuna ja siinä kun ei tarvitse käyttää ylennys- eikä alennusmerkkiä, siinä piisaa viivoja, niitä kieliä, niin kanteleen avulla minä olen säveltänyt ja olen kuullut, että sitä paremmatkin säveltäjät samaa menetelmää käyttää. Nyt minä olen siellä säveltänyt tämän 3 vuoden ajalla toistakymmentä kappaletta, että niitä nyt kaikkiaan on 30 kappaletta. Ja on pelimannimusiikkia, valssia ja marssia ja kirkkomusiikkia. Nyt kun ei mikään muu homma ole käynyt, se menee automaattisesti, on mennyt minun elämän. Menee aina vuosia kerrallaan, mitä minä milloinkin tiedän. Se sävellyshomma, niin siinä ei tule tonkiota kuin vaan iso paperikori, mihin saa sumpata raakit.